Oikeus elämään sekä henkilökohtaiseen vapauteen ja koskemattomuuteen. Seitsemäs pykälä. Jokaisella on oikeus elämään sekä henkilökohtaiseen vapauteen, koskemattomuuteen ja turvallisuuteen. Ketään ei saa tuomita kuolemaan, kiduttaa eikä muutoinkaan kohdella ihmisarvoa loukkaavasti. Henkilökohtaiseen koskemattomuuteen ei saa puuttua eikä vapautta riistää mielivaltaisesti eikä ilman laissa säädettyä perustetta. Rangaistuksen, joka sisältää vapauden menetyksen, määrää tuomioistuin. Muun vapauden menetyksen laillisuus voidaan saattaa tuomioistuimen tutkittavaksi. Vapautensa menettäneen oikeudet turvataan lailla. Kuolemarangaistuksen kielto on jo vuosikymmeniä ollut Suomessa aivan yksiselitteinen ja ehdoton. Kielto sisältää myös kuolemaan tuomitsemisen, ei siis pelkästään sitä rangaistuksen toimeenpanoa. Myös EU-lainsäädäntö on selkeä ja kieltää täysin kuolemarangaistuksen kaikissa tilanteissa. Kansainvälinen oikeus taas ei kiellä kuolemanrangaistusta kokonaan, mutta rajoittaa sen käytön kaikkein vakavimpiin rikoksiin ja myös tietyt edellytykset pitää täyttyä. Maailmanlaajuisesti kuolemanrangaistuksen kannatus vähenee koko ajan ja vuoden 2015 loppuun mennessä jo 102 maata oli kieltänyt sen kokonaan, siis yli puolet maailman Siitä huolimatta kourallinen maita telottaa edelleen vuosittain tuhansia ihmisiä. Kidutus aiheuttaa erittäin vakavaa henkistä tai fyysi fyysistä kärsimystä, eikä sitä siitä syystä sallita missään olosuhteissa. Kidutuksen kielto sisältää kaikki julmat, epäinhimilliset ja halventavat rangaistukset ja muun tällaisen kohtelun. Suomessa ei juurikaan esiinny epäilyjä suoranaisesta kidutuksesta, Esimerkiksi YK on vastainen komitea on kuitenkin viimeksi nyt joulukuussa 2016 esittänyt vakavia huolia siitä, miten Suomi tällä hetkellä varmistaa, ettei ketään kohdella epäinhimillisesti. Komitea antoikin Suomelle pitkän listan suosituksia esimerkiksi naisiin kohdistuvan väkivallan torjunnasta, turvapaikanhakijoiden oikeusturvasta, ulkomaalaisten säilönotosta, ihmiskaupasta ja poliisin voimankäytöstä muun muassa. Eduskunnan oikeusasiamies taas on vuoden 2015 aikana puuttunut muun muassa tilanteeseen, jossa sairaalan turvahuoneeseen teljetty henkilö joutui tekemään tarpeensa Lattialle. Toinen esimerkki epäinhimillisestä kohtelusta oli vangin sijoittaminen vankilan matkaselliin ilman minkäänlaista mahdollisuutta huolehtia hygieniastaan. Ja tämä tapahtui vain kolme tuntia synnytyksen jälkeen. Myös tutkintavankien ja säilön otettujen ulkomaalaisten sijoittaminen poliisivankiloihin on Suomessa räikeä ongelma. Putkaolosuhteet ovat tähän tarkoitukseen täysin soveltumattomat, eivätkä mahdollista esimerkiksi ulkoilua tai muutakaan mielekästä tekemistä. Suomessakaan ei siis voida jäädä lepäämään laakereilla, vaan näidenkin ihmisoikeuksien edistämiseksi on tehtävä lujasti töitä ihan joka päivä.